过来，孙总。Yes, it was a nice rally. It was also part of the Asia Pacific Championship, but then Mr. Ma asked me to drive for them because our Asia Pacific campaign was over already here, and Ma needs to have some drivers winning the rally, and he contacted me, and we did it, so I'm very happy to. Very happy about the 2005 Shark One Rally. Nyt voitaisiin ottaa Suomeen kysyä rengasteerolta paineita. Paljonko voidaan käyttää tämmöiset pyörät, kun pitää ajaa ykköspätkä näillä luokkialta renkailla? Morjesta. No niin, CD-hommat alkaa. Oltiin viikkaamassa 20 kilsaa kaupungissa kulkuessa ja kaupungin keskusta läpi ajettiin, liput liehu, tiet suljettu, kaikki risteykset. Nyt tultiin tähän CD-startti-paikalle ja tässä on myös nyt nuotitaan kävellen tätä ensimmäistä erikoiskoetta. Puolitoista kierrosta ajetaan ja pätkänähän tää ei ole mitään, mutta terveisiä vaan rallijärjestäjille myös ihan ympäri maailman, että ottakaa vähän mallia, miten näitä hommia pitää hoitaa. Aina kitistää ja naristaa, ettei tämmösiä sun muuta, niin tää laji tarvii myös rahaa ja sponsoreita, yhteistyökumppaneita, ja niitä ei oikeesti tällä nykymeiningillä saada, vaan nää rallisarjat kansalliset kuolee pois, ja tänään vetän nyt taas johtopäätökset siitä asiasta, että Kiinan rallimestaruussarja on tällä hetkellä täysin ylivoimainen ykkönen kansallisista rallimestaruussarjoista, ja piste siihen niin päälle, ei muuta lisättävää. Eri, pitkä, tilaa aukeaa ja sitten pitää vähän kävellä. Mitä niin kuin voisi hyvinvoinnin eteen tehdä. Eikä taida Saalinenkaan mököttää täällä. Ei mököttää. Missä mikä sateenvarjo ollaan, ei saada vettä eikä paista aurinko, mutta ihan hyvä on. Vähän kompastikin omaan nokkeluuteen vaihdetaan vielä pyörät tässä ennen ykköspätkää. Oli ehkä vähän liian paljon leikattu, kun täällä pitää siviilipyörällä ajaa, mutta on niin täällä vaihtee. Tää oli tyhjä arvo. Ollaan ensimmäisen kilpailun
seremonias startissa ja tuossa yleisöä kun tässä. Ja täytyy kyllä sanoa, että ei muistuta juurikaan esimerkiksi näitä kotilaisia arvosarjoja. Tässä nähdään, kun viitetään vähän tehdä hommia ja hivenen investoida näihin hommiin. Käytetään rahat niihin tarkoituksiin, mihin ne pitää käyttää. Ja haluan kuvitella, että täällä on esimerkiksi sponsorit ja heidän edustajansa katsomassa tätä tapahtumaa paikalla. Ovat varmaan aika viisikin. Eikä tässä puhuta mistään miljoonista eurosta tai mistään käsittämättömän erikoisista investoinnista tai mistään muusta. Nämä on töitä, mitkä pitää tehdä ja hoitaa tällä tavalla. Rallisarja varmaan vaan voimistuu ja kasvaa. Okei, tilaa, 5, kaipa se vähän se hidas pitkä, 3, oikein hidas pitkä, 3, vasen nopea jatkuu, hae pyöreesti, vasen eri pitkä tilaa aukee, eli tilaa aukee, jatkuu vasen helppo miinus, pirun pitkä, 5, huomio hae vähän vasen hidas pitkä, 3, oikee hidas pitkä. 1. Vasen eri aukee malttia. 4. Maali huomio heti vasen hyppy. 1. Oikee helppo huomio. 1. Vasen eri miinusristeys. Ja 2. Vasen täys yli. 3. Vasen eri yli sumpuun huomio. 2. Oikee idas älä. 2. Vasen helppo huomio sumpuun. Oikee täys 100 suoraksi. Vasen täys miinus 3, oikee helppo, yli kirraa sumppuun, 1, vasen helppo, huomio 1, vasen hidas, lopussa nyppy. 2, hae vasen helppo miinus yli, 1, oikee täys yli, 150 suoraks, vasen helppo aukee, 2, oikee helppo miinus yli, huomio sumppuun, vasen täys, pikkunyppy oikee laita, oikee täys miinus 2, lyhyt vasen helppo, pikkunyppy 2, sisältä oikee nopee, 3, vasen hidas pitkä, eli vasen hidas pitkä. 2, oikee helppo miinus, 100, vasen täys, 2, oikee helppo, huomio kirraa nopeeks, 2, vasen täys, 2, ellei se kirraa nopeeks, niin, eli vasen täys, 2, sisältä oikee täys, 2, vasen helppo, 1, oikee täys, 7, oikein kautta vasen hidas, eli vasen hidas, 2, pikkunyppy 2, oikee helppo, yli pitkä, aukee 150, lyhyt oikee helppo, eli lyhyt oikee helppo, 3, huomio vasen eri silmille oikee hidas, eli vasen eri huomio silmille oikee hidas, 5 suoraks, huomio pikkunyppy vasen nopee, pirun pitkä, ja oikee helppo yli, 2, oikee helppo miinus, huomio sumpuun, 1, vasen helppo miinus, jatkuu oikee helppo miinus, 2, ja huomio nyppy oikee hidas pitkä, 2, vasen hidas pitkä, 1, vasen helppo miinus, pirun pitkä kirraa vähän, sisältä oikee täys, huomio 1, vasen eri, eli huomio 1, vasen eri, 4, vasen täys, 3, huomio oikee nopee pitkä, 3, vasen helppo älä, jatkuu ahne oikee täys miinus sumpuun, 3, ja hae vasen helppo miinus kirraa älä, oikee täys, 4, sinne vasen vasta, eli 4, ja vasen täys, pikkuinen puolikin helppo miinus sumppuun. Jatkuu vasen täys yli 7, vasen täys 2, oikee täys 4, vasen helppo miinus huomio sumppuun, oikee eri sumppuun. 4. Läskit on jyrännyt tänään.
nyt aamupäivä vähän totutelle suuteen autoja, ratti oli vinossa, niin ei tuli ihan toivomieni aikoja, mutta lähtee nyt kulkee ja miten se nyt meni? Vitos EK:lla 14 sekunnin pohjat ja nyt tuli 10 sekuntia lisää, nyt on puolen minuutin johto. Huomiselle ihan hyvä, jos päästään tää läpi ja eka autona reitillä, niin leikataan vähän rengasta ja otetaan, ottaa vielä vähän eroa täällä. Ei ainakaan mitään ongelmia, kiitos mielelle. Juha Salo, eka kilpailupäivä takana, tiivistäpäs miten on tänään mennyt. Ei oo ihan kaksista ei vauhti riitä. Tainnut mennä näistä tankkaukset vähän jätkällä sekaisin, että on oikeesti aika vetämätön olo, mutta näistä pitää ottaa opiksi. No huomenna on pitkä päivä vielä. Joo, huomenna pitää ainakin paikka. No niin, FCACDA:n kartturiyhdistyksen puheenjohtaja, mitäs tänään on tullut? Ihan hyvin on tullut, että saatiin eiliset kiinalaiset nuotit vaihdettu suomalaisiksi, niin ruvennut vähän tulemaan tulostakin. Ei siinä muuta, työnnetään vielä yksi pätkä ja toivottavasti ei probleemia, niin päästään huomenna ekana reitille. Hop! Aito käärme näyttely menossa. Ei ollut kovin iso. Vasen helppo miinus, pirun pitkä. 7. Pikku nyt 1, oikee eri pitkä, kirraa, ihan lopussa aukee. 7. Pikku nyppy vasen täys, 2, nyppy vasen helppo aukee, yli. 3, vasen helppo yli. 3, vasen helppo miinus, aukee. 3, pikku nyppy vasen helppo, lopussa nyt huomio, vasen eri aukee, yli. 1. Vasen helppo, nyppy oikee helppo, miinus. 3, pikku nyppy oikee laita. 3, nyppy oikee helppo, huomio 2, oikee helppo, miinus. 1, vasen eri, aukee. Pyöree, nyppy vasen eri. 1, oikee helppo, miinus, aukee. 2, vasen täys. Ja 2 nyppyä keskeltä, 2, nyppy 5, vasen täys, miinus lopussa, huomio, nyppy vasen helppo, sumppuun. 5, oikee täys, miinus yli, 3, vasen täys 100 suoraksi. Nyt oikee laita täys 7, vasen täys 3, ja ahne oikee helppo miinus, huomio lopussa silta. 3, vasen eri pirun pitkä, lopussa aukee. 3, vasen täys pirun pitkä, lopussa nyppy 4, pikku nyppy oikee täys 7, pikku nyppy 5, oikee täys 2 ja nyppy täys 300 suoraksi. Pikku nyppy 100. Nyppy 3 oikee täys. Ja nyppy heti vasen täys 100. Ja huomio silmille oikee eri tilaa. Eli oikee eri tilaa 4. Illalla syödään 2. Joo, vasen helppo miinus aukee tilaa. 150. Pikku nyppy 2 oikee täys huomio 5 vasen eri risteys pysyy. Siellä. No niin, kaikki fillarit on ainakin tallella. Joo. Kyllä vielä työnnettiin tää. Väitän, että vielä tälle pohjaa aika kun... Sanotaan, että tää pitkä päivä nyt rupee oikeesti ole vähän kenties jätkiltä kuin myös meiltä ruuti loppu. Niin mä koitin tässä, että vieläkö saadaan jotain. Uskon, että saatiin. David, how was it? Not good. We broke the suspension on this stage the first time through. But the guys didn't realise till we were leaving service that we'd done the last two stages with no rear dampers. Not so easy when it's so rough, but we're still here. Sen zuan yang jiang bu shi bao le ma. Kui ya kui gu le. Hai
要想打掉绝对是帮助打到，管咋不对？不管了，星爷也聊了，个人第一也拿了。车队呢？车队现在有危险了吗？这个克数厅多了我们一分，他们两个只要随便玩一个，有一分，我们都是有希望的。下次再来，谢谢大家。 No niin, Jussi, kannut tuli ja pomo pidettiin tyytyväisenä. Kyllä. Fiilikset on aivan mahtavat. Oli tosi rankka kisa. Oli yksi kunnimmista, mitä koskaan on laittu. Ja eilen hyökättiin ja tänään varmistettiin voitto. Et fiilikset on mahtavat ja antaa tiimille potkua tähän kauteen varmaan hirveästi lisää. Ja mä uskon, että tämän myötä saadaan lisää rahaa ja auto pysyy hyvässä kunnossa. Kaikki hyvin. Suomenen taas tämä teksti tähän näin. Siinä haastattelija kysyi, että no miltä nyt tuntuu, kun oikein mies voitti rallin, niin tämä ukkeli tässä vaan tämä Big Boss selittää, että no ei tässä mitään, että tuli tehtyä hyvät kaupat, löydettyä tämmöinen oikein vetomies tuolta Suomesta. Ja Jussin mielessä onkin hyvä yhteys, että on ollut 2005 vuodesta lähtien, eikä ketään muuta ajatellutkaan. Että, eli oikein mies tuli ja näki ja voitti tämänkin kisan. Ja että näköjään tarjoaa jo 10-vuotista sopimusta kohta Välimäelle tuohon pöytään. Makro, nyt on Kiina valotettu. Mitkä on fiilikset? Hyvät fiilikset. Kyllä tää oli aika rankka kisa kyllä. On ihan hyvä, että on loppunut. Ei tarvinnut enää lähteä vetämään noita kahta. Vähän näyttää, että Ukostakin on mehut pois. Joo, kyllä. Kyllä se tästä, kun päästään hotellille. Tilahtiin Samilta äsken vähän urheilujuomista sinne jääkaappiin. Aha, eli siis voin kuvitella, että urheilujuomassa kaljaa. Kaljaa. Tekstiviesti lähtee just tässä Daveille, mun rakkaalle kisa-insinöörille. Tässä lukee, että don't know yet what's the next move, but will be bad. Jätkät laitto kaato kisapensaa litran mun penkkipehmusteisiin ja palo takapuoli tossa matkalla tänne. Ai oli niin sanotusti liekeissä tänään. Tosi hauska. Tosi hauska. Käytännön pikku käytännön pilo. Pikku käytännön pilo. Superjulkis. Joo. Ei, äsken oltiin vielä, mutta tuli inflaatio, kun Jimmy tuli paikalle. Paikallinen niin konsertti ja elokuvastara, niin ei olla Sallisen kanssa enää niin kovassa huurossa kuin äsken. No nyt on podiumi edessä. Mitkä on lopulliset fiilikset tästä kisasta? Ihan hyvät on joo. Takapuoli tulessa ja hyvät pisteet. Ja meni kyllä, sanotaan, että suunnitelmien mukaan, mutta täytyy tietysti myös muistaa, että eka kisa lähes testaamatta uudella autolla, niin hyvin on todella tyytyväinen. Me pystytään aika paljon parempaankin, kunhan päästään vaan testaamaan ja testipäivistä on kiinni. Ja sanotaan nyt näin, että vaikka välillä on vähän toiselta näyttänyt, niin uskon tässä nyt sitten kuitenkin vielä kerran restart autourheilu-uralle. Että kyllä mä oon päättänyt tämän reissun myötä, että nyt ruvetaan satsaamaan ja myös siihen oikeasti fyysiseen puoleen. Ja ruvetaan tekemään työtä tämän homman eteen. Kuitenkin on hauskaa hommaa. Raskasta, mutta hauskaa. Ja nyt tähän panostetaan tästä eteenpäin. Taas vähän enemmän, mitä viime aikoina on tehty. Hyvä jatkoa, jos ei oma riitä. Rohesti täällä vaan voittajia. Voittajat kulkee Mersulla. Joo.
ja terveysluokallinen jatkuu. Kauhean nälkä tänään oli vähän vähissä ruuat ja normisetti, ei mitään kuljetusta tuolta podiumilta hotellille. Otettiin S-mersu ja käytiin mäkessä ja haettiin sixpacki kylmää kaljaa. Palkintoja kun tänä iltana kasilta. Fiilikset on hemmetin hyvät ja hotellille joku pari kilsaa, niin nyt rupee hymyilyttää. Näköjään tappiin asti joudut olemaan sitten kuljettajana. Joo, ei se on mulle mikään ongelma. Urheilijat ei käytä alkoholia. Right, six on brow. Turn it off, open it. 30, right, 5 plus 20, right, 5 short. 40, left 4 plus in, 30, right, 3 plus. 30, left 5 plus can't on crest, anything. Caution in. 20, max crest down, 30, medium left 4 in. Into right 4 plus, caution tightens down, 70 straight 2. Left 4 plus, 20. Open it! I'm trying. Max long crest into left 6. On crest 30, fast jump, maybe 100. Caution slow. Left 3 to slow right 4 over crest, tightens in. 40, right 4 in. Right 4 in. 20, left 6, left 4 in. 30, left 4 minus in. 20, right 4 minus. 30, left 4 plus. 30. Left 4 plus in, into right 5 short, tightens slide on crest in. 20. Left 5 plus at rock, opens 30. Left 5 over crest. Can't hear ya. 50 straight 2. It's your plug. Your plug. Your plug. Fuck off. Fuck. Can you get out your side? Yes, mate. It's your plug, Dino. Come on, let's go. Then 9 right over crest here, into fast 8 left, bumpy, immediate 7 right. Immediate 7 right up here, then fast 8 left. Fast 8 left, flat over crest, 40, breaking hairpin right, don't cut. Hairpin right around the corner, don't cut. Don't cut it. 20. 6 left plus, continues, tightens 40. Then 7 right continues, tightens 5 right. Tightens 5 right here, 50. Then jump 30, tightens here. Jump 30, flat 8 left over crest, open 70 to a fast 9 left line, then late entry, fast 6 left down the bottom line. Caution, 7 left, immediate 6 left, plus over crest, continues, tightens here. 8, keep going mate, get into it, go. 8 left and 7 right, crest, stay tidy now, tidy mate, 40, then tidy again over crest, 7 right, then caution, 7 right, bump, tightens 6 right. Tighten 6 right here, slippy, 6 left continues and continues, tidy, slippy, tightens here, then 6 right bumpy, 30, gets fast out of here now. Flat bit over crest and crest 70 to an 8 left, caution rough, 8 left caution rough line to late entry, 9 right stay mid, 9 right stay mid to a fast 9 left opens down 100. Alright, just keep it going mate, start up. I don't know what to do, mate. Go forward if you can. Okay, reverse. Just reverse till you got a clear spot. Oh, shit! Do you want to get out or what? Nah, just fucking reverse it down. Can it reverse or you're fucked? It's fucked, mate. Fuck! Fuck! Oh shit! Oh no! Alright, we've got to get at your side mate, very quickly. Are you alright? Just stay there, I can see the door, I can open it. Ei se ihme, että Jari Matilla välillä meneekin puskaa ja Hirvonen kai ihan lööpivaulissa pysyy.